Siellä oli joku 10 ihmistä. Mä en taju, miksi ihmiset edes pitää häitä, jos... Kun se juttu on just siinä, että sinne kutsutaan kaikki kaverit ja sukulaiset. Otetaan selvää, ketkä on sukulaisia, kutsutaan ne ja kaikki muutkin. Ja sit koristellaan joku navetta ja sit kukkasia ja... Sit kaksi sellaista nukennäköistä tyttöä heittelee terälehtiä koko ajan. Musta tuntuu, että mä en ehkä tuu viihtyä meidän häissä. Tässä käsikirjoituksessa ei kuitenkaan ole vuorosanoja. Niitä ei voi opetella etukäteen ulkoa. Kaikki on tehtävä omasta päästä. On improvisoitava. Tämä kuulostaa pelottavalta. Mun pitää käydä vielä katsoa noin. Sähkökatkos. Mä käyn tsekkaan. Sinä tulisit ja hameesi heiluisi. Sitten katoaisit ja kuuluisi traktorin ääni ja koiran haukku ja näkyisi variksen lento. Jos Jumala on, se antaisi meidän olla varsin vapaasti.